5 erikoista ja kammottavaa nettisivua. Linkit kuvauskentässä. 1. Kuolemalaskuri. Tällä sivustolla voi seurata hyvin tarkkaa simulaatiota siitä, että missä päin maailmaa tapahtuu syntymiä ja kuolemia. 2. Viimeiset sanat. Tälle sivustolle on kerätty kuolemaan tuomittujen ihmisten viimeisiä sanoja. 3. Edward Maskare. Vaikka YouTube onkin täynnä erilaisia pelottavia ja muutenkin häiritseviä kanavia, niin Edward Maskare on ehkä niistä kaikista pahin. 4. Plane Crash Info. Lentokoneella matkustaminen koetaan nykyään melko turvalliseksi. Silti onnettomuuksia sattuu. Plane Crash Info on sivusto, missä kerrotaan näistä onnettomuuksista ja siitä, että mikä niihin johti. 5. The Simulation Argument. Ootko koskaan ajatellut, että me elettäis vaan simulaatiossa? The Simulation Argument-sivustolle on kerätty erilaisia kirjoituksia ja videoita sellaisilta henkilöiltä, jotka todella uskoo, että me ollaan vaan simulaatiossa.